Mä olin itsekin vielä retku. Mä luulin... Ja sä jatkoit sitä salailua. Etköhän sä oot tehnyt jo ihan tarpeeksi. Mitäs? Älä sinä patala, Seppo. Kyllä Seppo pärjää. Toivottavasti Tanja yksin, mutta eikö se Tanja palkannut sulle apulaisen? Mua kuka palkkas. Mukavasti, kyllä. Ihan mukavasti. Joo. Ei sun tarvitse hoitaa tällaisia miesasioita. Mä autan sua, isän, nopeammin. Kultaa. Mä tuun ihan kohta sun kainalos. Nyt et ota turhia paineita. Vähän. Ei mä mitään nukkunut.